Venäjän talous elpyy viime vuoden 3% notkosta ja Pofidissa odotetaan talouden kasvaan vuosina 2021, 2 ja 3 pari prosenttia vuodessa. Ensi vuonna tahtia nostaa Venäjän öljyntuotannon paluu OPEC Plus-sopimuksen päätyttyä. Ennusteen taustalla öljyn hinta on markkinoiden odotusten mukaan kääntymässä viime kuukausien nousun jälkeen lievään laskuun ennustejakson ajaksi. Maailmantalous elpyy ja kasvaa hyvin. Venäjällä julkisen talouden menoja aiotaan viime vuoden kovan menoennuston jälkeen vähentää hieman reaalisesti. Yksityinen kulutus, investoinnit ja Venäjän tuonti toipuu viime vuoden kuopistaan, mutta kovin matalalla ne ovat. Tahti vaikuttaa paljon se, mihin ajoittuu venäläisten ulkomaanmatkailun paluu. Edessä on isoja epävarmuuksia. Korona voi pitkittyä Venäjällä ja muualla, öljymarkkinoiden tilanne pysyy herkkänä ja Venäjän julkisen talouden tiukka menolinja saattaa tarpeen vaatiessa keventyä. Lisäksi Venäjällä talous on monien muiden maiden tapaan käänteessä elpymiseen päin ja eräät osat voi liikkua nopeasti, kuten kotitalouksien kertyneet varat kulutukseen. Ensi vuoden jälkeen Venäjän talouden kasvu hidastuu kohti talouden pitkäaikavälin kasvunäkymiä ja kasvun kannalta investointeja saisi syntyä odotettua enemmän. Samoin talouden kasvua selvästi parantavia uudistuksia, esimerkiksi koskien viranomaisten toimintaa, saisi tulla.